Se on morjesta. Tänään meillä olisi tarkoitus ton ajettavan ruohonleikkurin terät terottaa. On taas kevät, kohta on lumet kaikki sulannut. Niin terotetaan siitä terät, tasapainotetaan se. Niin mä näytän miten teille se tapahtuu. Ensimmäiseksi meidän pitäisi se terä irrottaa tuolta. Ja jos tää olisi sellainen työnnettävä leikkuri, niin ehdottoman tärkeää osoittaa tulpahattu pois. Estetään se tahoton käyntiinlähtö, jos me pyöritetään sitä moottoria. Ja sitten meidän pitäisi päästä tonne terään käsiksi. Tässä mallissa me voitaisiin tiputtaa tuo koko leikkuupöytä pois sieltä, mutta me voidaan kyllä kallistaa moottoria niin, että me päästään sieltä altapäin käsiksi. Eli moottoria voidaan kallistaa aina silleen päin, että sytytystulppa on lopun perin ylöspäin, eli periaatteessa tätä perään nostamalla. Tai niin, että tämä kaasuttimen puoli, mikä tässä nyt on tässä oikealla pakoputken kanssa, niin se on ylöspäin, jolloin kaikki öljy, mitä tuo moottorissa on, niin ne ei pääse pakenemaan tänne huohottimen kautta tänne ilmanputsariin. Eli nostetaan se tälle kyljelle, me päästään tuolta alta irrottamaan toi terä. Nyt siellä on pukkien päälle laitettu kone. Päästään näkemään tää itse terä. Eli siellä terässä tuossa keskellä on yksi kappale muttareita, eikö pultteja, ja sitten reunoilla näyttäisi olevan läpipultit. Ja ne kun me siitä avataan, niin se pitäisi terä pudota pois. Joo. Ja tähän kannattaa käyttää apuna ihan iskevää pulttimopoa. Toi keskimmäinen saattaa olla aika tiukassa. Eli päräytetään ne siitä auki ja otetaan toi terä tonne verstaan puolelle. Tällaisella vääntimellä koitetaan päräyttää se auki, ja aina kun konetyökaluja, moottorityökaluja käytetään, niin silmäsuojaimet kannattaa olla, koska täältä saattaa ihan hyvin tää osat haljeta tai muuten. Joo, tää ei taho oikein. Tää on ihan vähän liian pitkä tää koko systeemi. Koitetaan lenkkiavain ja vähän vasaraa. Eli lenkkiavain tonne paikalleen. Noin, pitää tuolta paikallaan. Ja sitten kun tähän antaa iskua, niin sellainen terävä napautus saattaa irrottaa ton mutterin. Ja sen jälkeen se lähtee ihan käsin auki. Nyt kun tää terä on meillä täällä työpöydän ääressä, niin me nähdään hyvin, miten tää on tää alumiininen runkopidike päässyt murtumaan. Eli täällä on todennäköisesti ajettu johonkin kiveen tai johonkin kovaan, mikä on sitten tehnyt tähän iskun, ja se on päässyt sitten tuo kiila pyörähtämään. Mutta tässä on nyt käynyt silleen hyvin, että se kiila, mikä tapa on ollut tuossa kohtaa, niin se on pyörähtänyt ja pysähtynyt tähän, ja tämä on pitänyt sitten sen toimintakuntoisena. Eli meidän pitää tämä alumiiniosa uusia, pultataan se nyt siitä irti, niin sitten me päästään katsoa tuota terän terotusta ja tasapainotusta. No niin, nyt ollaan viilapenkin ääressä, ja nyt tähän terän terotukseen
ennen kuin me lähdetään edes aloittaa terottamista, niin tarkastetaan, onko se suorassa, onko se mennyt mutkalleen, se voi olla banaanina tai terät sojottaa jonnekin sivulle päin. Eli terässä pitäisi olla nämä leikkuutasot samassa tasossa, kun on tämä keskikohta, mistä se menee koneeseen kiinni. Eli näitten kuuluisi mennä vaakatasossa nimenomaan tämä perusterä. Nämä muodot, mitä tässä on, tuossa on tuollainen pieni mutka, tuolla on tuollainen häntä takana, niitä voi olla aika radikaalejakin, ja niiden tehtävä on aiheuttaa tonne teräkoteloon sellaista nostavaa ilmavirtaa, ilman pyörteilyä, että ne ruohonkorret, jos ne on vähän pitkiä, ne päässyt lakoamaan, niin tämä lippa, mikä täällä on, toimii pienenä potkurina, se imee sen ruohonkorren pystyyn, jolloin tämä pystyy sitten paremmin leikkaamaan sen. Mutta tällaisessa pitäisi olla tämä etureuna suurin piirtein. Oho, ihan täysin ei ole reunat tasan, niin tätä voidaan sitten kokeilla vasaralla paukutella suoremmaksi, viilapenkissä jakoavaimella ottaa kiinni ja taivuttaa. Vähän mä en händlätä sitä, että se tulisi suurin piirtein suoraksi, jolloin kun nämä on samalla tasolla, niin niiden leikkausvoimat tulee saman verran, jälki on tasaisempaa ja terä kestää paremmin terässä, kun toisen puolen ei tarvitse leikkaa kaikkea ja sitten tämä toinen vaan huittelee sille jossain ilmassa ylempänä. Ja tämänkin pitäisi olla tästä tasainen tämä rakone, mikä näyttäisi ihan jees. Täältä me voitaisiin koittaa pikkasen keikkuu, ei pahasti. Tää puoli näyttää olevan jees, mutta otetaan tuosta viilapenkistä kiinni ja pikkasen taivutetaan etureunaa alaspäin, niin se sitten molemmat puolet, terän molemmat päät leikkaa. No niin, nyt lakkas keikkumasta, eli nyt ne molemmat terät on tasaisesti ottamassa. Seuraavaksi aletaan kattelee, onko täällä jotain teräviä kivenjälkiä, ja tässä kohtaa nyt ei suuremmin näyttäisi olevan mitään isompia lommoja. Täällä vähäsen on jo tää terä päässyt pyöristymään. No otan tuossa muutama vähän isompi. Elikkä ensimmäisenä otetaan sitten kulmahiomo koneella. Ja tää pohjapuoli pitäisi olla ihan täysin tasainen. Me voitaisiin ottaa tuosta pohjan suoraksi. Kiillotetaan tuo reuna. Sitä ei tarvitse täältä alapuolelta yhtään tehdä niinku teräväksi, vaan tää on ihan, pidetään tasaisena. Ja ainoastaan täältä yläreunasta tähän tehdään tällainen noin 45 astetta, voidaan olla pikkasen loivempikin. Mutta se ei tarvi olla mikään, että se terä on kauhean pitkältä osuudelta terotettu. Eli itse on tykännyt tuosta 45 asteesta. Ja terotetaan se ensin kulmahiemokoneella, jonka jälkeen sitten viimeistellään se käsihionnalla. Viilaa, vähän karkeampaa, hienompaa, ja viimeistellään vielä tällä tuolla hiomakivellä vesihionnalla. Mutta ennen kuin me sinne asti käsihiontaan päästään, niin otetaan toi karkea veistely ja sitten aletaan kattelee se tasapaino.
nyt meillä on sille kulmahiomakoneella ajettu ensimmäinen profiili. Elikkä haettiin toi reunan terän muoto. Tätä piti aika paljon enemmän ajaa, mitä mä kuvittelin, että olisi tarvinnut. Elikkä se oli hyvin pitkälti jo pyöristynyt molemmin puolin. Elikkä sitä piti ajaa niin kauan, että se reuna saatiin tollasella yhdellä kulmalla menemään nätisti. Uudemmat terät ei välttämättä tarvitse kulmahiomakonetta ollenkaan käyttää. Niille riittää pelkästään ihan käsiviilalla ja kivellä se kiillotus. Mutta tää on ajettu selvästikin maata vasten jo useamman kerran, niin siellä alkaa olemaan tää etukulma aika pyöreä. Niin nyt me haettiin siihen taas uudestaan toi teräprofiili. Ja seuraavaksi, ennen kuin siirrytään pois kulmahiomakoneesta, niin katsotaan tää terän tasapaino. Elikkä me kun otetaan tosta ruuvimeisseli tosta keskireiästä ja nostetaan se ilmaan, niin tää pitäisi pysyä täysin vaakatasossa. Jos se pikkuhiljaa kallistuu suuntaan tai toiseen, se näyttää vähän tää vasen puoli olevan keikuksissa alaspäin. Ei paljon, mutta vähäsen. Niin otetaan muutama pyyhkäisy vielä täältä vasemmalta puolelta ja kokeillaan uudestaan, että se varmasti on tasapainossa ja suorassa. Ja tää tasapainotesti kannattaa tehdä sekä viilauksen jälkeen. Hiomakivelle ei tarvi sitä tasapainotusta enää tarkastaa, mutta jos oikein rankasti joutuu viilaamaan, niin tuo tasapaino saattaa siinäkin tapauksessa muuttua. Elikkä nostetaan se tosta. Niin, tää on aika hyvin on tasapainossa. Ihan tolleen käsituntumalla, kun sai tuon profiilin ajettua, mutta jo vähän kun täristää, niin se haluaa ton toisen pään ajaa kuitenkin jo alas. Ja hakee paikkaansa. Elikkä otetaan pikkasen täältä vasemmalta puolelta lisää pois. Ja sit niin monta kertaa pyyhkästään, että se pysyy tasapainossa. Ja sitten siirrytään tuohon viilaamishommaan. Elikkä nyt kun se on tasapainotettu, niin viilalla otetaan se viimeinen terä tähän. Eli tää kulmahiomakoneen jälki, se on aika sellainen röpelöisen tuntunen. Se tuntee sormellakin. Niin kun viilataan, niin tehdään koko terän mittainen liike ja lasketaan kuinka monta kertaa ollaan viilattu tältä puolelta, niin saman verran sitten viilataan tuosta toisesta päästä. Eli jos pohjasta vedetään 3 kertaa, sieltä ei paljon mitään lähtenyt, niin saman verran vedetään tuolta alapuolelta. Ja sitten tästä päältä, jos vedetään 3, 4, 6 kertaa, niin tiedetään, että vedetään saman verran tuolta. Ja tässä on hyvä käyttää 2 kättä, että siihen saa viilalle vähäsen enemmän painoa, koska tämä kuitenkin vähän joustaa. Niin saadaan se 2 kädellä sitten sellainen kunnon veto. Ja sitten se pitäisi jäädä niin kuin sormella tuntumaan terävältä. Eli mä pyyhkäsen siitä nyt muutaman vedon tästä päästä ja saman verran tuolta päästä. Ja katsotaan sitten vielä toi vesihionta. Eli hiomakivellä hiottaessa se tarvitaan ensin kastella. Ihan perusvesi riittää. Ja tällä olisi tarkoitus sitten viimeistellä toi pinta. Ja nyt kun mulla ei ole tää taas kiinni missään, niin tätä ei pysty
viilaamaan, eli se pitäisi aina laittaa joko viilapenkkiin tai sitten tuohon pöytään kiinni. Niin mä laitan sen kiinni ja sitten pyyhkästään tosta tasaisen vedon päästä päähän muutaman kerran molemmilta puolilta tasaisesti, että tämä tasapaino pysyy tällä terällä vielä. Eli pyyhkästään siitä hiemakivellä ja sitten me voidaankin mennä asentaa se tonne takaisin paikalleen. Ja nyt ennen kuin vielä asennetaan tätä paikalleen, niin voidaan tämä terän terävyys vielä varmistaa. Eli kokeillaan, lähteekö tuosta kynnestä kun veistää, niin siitä kynnestä pystytään veistämään palaa irti, eli se on silloin tarpeeksi terävä. Voidaan tää laittaa paikalleen. Paikalleen laitossa on tärkeää muistaa, että laittaa tämän terän oikeinpäin sinne alle. Tää kiinnityskohta terässä on ihan tasainen molemmin puolin. Se pystytään fyysisesti asentamaan myös väärinpäin, jolloin se leikkaava terä jää tänne niin kuin taustapuolelle. Kyllähän tääkin leikkaa tää taustapuoli jotenkuten, mutta ei se uutta terää vastaan ole. Elikkä muistetaan, kummalta puolelta otettiin tää teräpidike pois, niin laitetaan se samoin päin sinne takaisin. Mutta me ei vielä pystytä laittamaan, kun meillä se teränpidin oli kaksin kappalein, niin me joudutaan hetken aikaa odottelemaan, että uusi teräpidin tulee postissa. Mutta teille me toivotetaan oikein hyvää illanjatkoa. Pysykää terveinä. Se on morjes.